Jaha, terve vaan. Tätä kirjoa tässä on tuo perjantai-iltapäivä. Lähden tupaa puita ottamaan. Pääuomalla käytti asioilla kirkolla ja Ponssalla en ajana tänne, kun aika pakkana yllä 18 uomuksella. Lämmitkään 7. Huomenna mennään jo alle 10 asteen pakkaneet, muutamia asteita. Huomenna onkin spesiaalipäivä, tuo yksi osakas tullut sitä ajamaan, opettelemaan. Samalla tuota mallilla silläkin ne homma on kuin mullakin. Parempi onko. Ja eikö huonompikka kuin minä, mutta ei sen parempikka. Niin tuota. Ja varmaan sitten porukalla, kun lämpimäksi ei jää, niin rasvataan sitten. Näin oli puhe alustavasti. Eli rasvauksesta ei video sitten tule. Arvelin mulla, että GP-laippoja, niin kokkeilis käypkö se tuohon kanssa samalla huomenna sitten. Kattoi jos maanantaina. Katsotaan nyt, miten paljon paskoa se työntää, jotta pitäisikö aurata jo maanantaina. Tai aurata varmaan joutuu, mutta ajais. Tällä viijatti perkeleen paskan painu jalaka. Niin viijatti pyörii, kun käynnistin tuossa äsken. Niin ajais niitä pois väliin. Limaan kanssa on niin ihme. Sinne mä näen. Katsotaan nyt. Viijatti lähti pyörimään vähän aikaa lämpimässä tuossa. Minä pois. Simo puotti lumia tuosta katolta, niin se on lumikas. Tämä massikka pannut kanssa lämpimään. Vetäkö nuo lumeet tuosta eikä. Katsotaan päästäkö me tätä pois ikinä. Hirmuinen, että saa lunta. Ikinä pois. Ikinä pois. Elä nyt merkille. Sinne päin. Nimittäin. Tuonne. Persettä tilivät ja tiiä. Paskakas pasku on sinne niin paljon. Limmu. Helvetki limmu. Ossa on limaan kansakulottan aikana. Lima. Paska. Paskanen lima. Oi, oikaistaanpas tuonne. Aika jäykkä on tämäkin pakkasen. En saatana mene. Ei se lähde menemään perke. En mene minä hyvä ihminen, eh. Järkistähän. Tänne on paskoa lapioja jossakin. Mänehän nyt mänee. Ei mitään. No en varmasti en mene. Uskon nyt. En varmasti mene minä muuten pihaa. Tässä on paskan lapiointi ja ensin puoli päivää. Ensin lapioi pasku. Puoli päivää, sitten pienet mahdollisuudet, että ehkä piästä puhumaan. Ei se sovi kiääntymään perkiin. Voi vittu näin kanssa. Siinäpä he oli. On paskamakketa tänä kala. Helvetin lima. Tuon liman kanssa se on joka ikinen talvi se tappelu saada. Lima. Paska lima. Limaasko? Niin paljon tossa etukärrillä en menemään tuonne saada. En mene vaikka itkist. Kuule minä sitä en kuule mä. Etkä osso mui.
Tänne jo luuva pasko jo puoli päivä. Menehän sinä nyt sinne. Hyvää päivää! Kenetä vois tulla jarrulla? Kiantuinko se kele? No? On pasko niin perkeleesi. Ei tule mitään pasko. Tämä on massikka lämpimänkin. Se on paskan luoktusta pois. Ne helvetisti. Mä mahottomin mättää tuottamaan paskan limaan kanssa. No perkele nuo jarrut pois mennä. Limaan kanssa. No. Tänno vellitsi. Limassa on hänne.
täyri. Limmoa on. Thank you.
määrässä maille hiipi. Päivän säde kuukas hiipi. Tuuli oli nähnyt eestä sen. Seiväskangin pienen näki vastaan tuleva. Se juuri oli noussut luolastaan. Näin ennen päivän laskua ei voi seiväskanki päällä maan. Kumpenivappa. Lapioissa. Joo, ei olla hiljassa sen tuolla. Liite, siellä sitä on Visvan luontia kansassansa oven eu. Thank you.
liiterin ovet on kiinni ja puutun liiterin. Tämmönen minä ajan tuohon hallin luo, otan massika ja linkkoon tuon euksen tuon. Ne herevetitit tuon sontoon siitä. On valtavasti paskoja yöllä kai lisseet. Joo, nyt on puita liiterin. Entät latoja puita liiterin.